Taalerilta tänään odotuksia paremmat ensimmäisen vuosipuoliskon numerot. Avaatko lyhyesti, että mikä näiden numeroiden taustalla oli? Joo, mielellään. Tosiaan ensimmäinen puolisko, niin tietysti koronasta huolimatta, niin meidän pitää sanoa, että me ollaan erittäin tyytyväisiä meidän ensimmäisen puoliskon operatiiviseen tulokseen. Et jatkuvat tuotot kasvoi 18%, erityisen vahvaa tulosta siltä osin oli meidän vakuutustoiminnassa. Siellä jatkuvat tuotot kasvoi 27% ja sitten energiassa, jossa meillä liikevaihto enemmän kuin tuplaantui, kolminkertaistui. Eli erittäin vahvaa toimintaa siellä, mutta myös varainhoidossa hyvä ensimmäinen puolisko. Jatkuvat tuotot oli samalla tasolla kuin edellisenä vuonna, mutta tulos oli huomattavasti parempi ja me saatiin tulospalkkioita 2,2 miljoonaa, joka oli 2,7 miljoonaa enemmän kuin edellisen vuoden, koska meillä oli silloin puoli miljoonaa palautuksia, joita jouduttiin tekemään korjauskirjaus. Niin sieltä oli tosi hyvä kyllä ensimmäinen puolisko. Ja tietysti sijoitustoiminta sitten rasitti, eli tasesijoitukset sekä niin kuin Garantian sijoitussalkusta että meidän tasesijoitusta rasitti tulosta sitten yli 4 miljoonaa, niin kuin negatiivista 4,5 miljoonaa. Ja se veti alas sitten koko konsernin tulosta. Mutta jos katsotaan niin kuin operatiivista tulosta ilman sijoitustoimintaa, niin se olisi ollut noin 7,5 miljoonaa, joka olisi ollut 25% liikevoittoa, mikä on mun mielestä vahva parannus viime vuoteen. Et jos vielä katsotaan sitä vertailukohtaa, koska viime vuoden ensimmäisellä puoliskolla koko meidän tulos tuli sijoitustoiminnasta ja operatiivinen tulos oli 0. Eli siihen verrattuna niin erittäin vahva parannus siihen operatiiviseen liiketoimintaan. Jos me katsotaan tätä varainhoitoa, tätä ydinliiketoimintaa, niin mulla ainakin nousi analyytikkona 2 asiaa sieltä esiin H1-raportista. Toinen on se, että teidän kulut on tullut pikkusen alas, ja toinen on se, että te olette lanseerannut aika paljon uusia tuotteita. Eli niin sanotusti se teidän ideageneraattori vaikuttaa toimivan aika hyvin tällä hetkellä. Niin avaako se vähän ajureita näiden taustalla siellä? Joo, tosiaan niin kuin aika hyvin uusia tuotteita myytiin, eli me kerättiin noin 100 miljoonaa euroa meidän biojalostamorahastoon tai tähän instrumenttiin, velkarahastot, sitten kiinteistörahastoja ja myöskin muihin rahastoihin. Sitten meillä oli nämä meidän mikromarkka- ja mikroreinikin rahastot avattiin uudestaan, saatiin 25 miljoonaa sisään siihen. Mutta sen lisäksi meillä on ollut hyvin niin kuin aktiivista myyntiä myös niin kuin strukturoiduissa ja muissa, eli myyntipalkkioita on tullut ihan kiitettävästi, ja sitten tosiaan nämä tuottopalkkiot ja sitten alemmat kustannukset niin teki sen, että tuo varainhoidon tuloskin oli niin hyvä kuin se oli. Onko se tyytyväinen tuohon, mihin se varainhoito etenee tällä hetkellä? No kyllä se etenee nyt niin kuin hyvällä mallilla, ja nimenomaan, että se fokus on siellä niin kuin jatkuvissa tuotoissa ja uusissa tuotteissa, saadaan niin kuin lanseerauksia hyvin aikaiseksi, ja että siellä on niin kuin semmoinen uusi taas innovatiivinen meno päällä, ja tuodaan riittävästi uusia tuotteita ja myöskin semmoisia, jotka on juuri oikeita tuotteita oikein hetkeen ja aikaan, niin kuin velkarahastotkin, joka tuli, niin siellä ollaan niin kuin ajan hermolla, joka mun mielestä siihen mä oon erittäin tyytyväinen. Sitten jos katsotaan Garantia, niin se on selvää, että sijoitustuotot pilasi sen raportoidun tuloksen, mutta sitten katsotaan sitä sijoitustuotosta oikaistua tulosta, niin sehän oli todella hyvä. Siellä oli käytännössä yhdistetty kulusuhde, taisi olla historian alhaisin, jos ainakin omien papereiden mukaan. Ja sitten samaten tämä itse kulurakenne oli tosi matala, se oli jopa niin kuin yllättävän matala. Niin avaako se myös vähän ajureita, mitkä näihin vaikutti? Joo. No ensinnäkin operatiiviset kulut on alemmalla tasolla. Siellä viime vuonna oli vielä näitä järjestelykuluja mukana siellä palkkakuluissa, kun siellä tehtiin henkilöstön vähennyksiä. Ne ei ollut siellä tänä päivänä enää, eli se operatiivinen palkkakertymä, joka siellä on, niin se on selkeästi alemmalla tasolla kuin viime vuonna. Ja sitten tämä kulusuhde, jos katsotaan sitä, niin se tietysti heijastuu siitä myöskin, että nämä operatiiviset kulut on alemmalla, mutta myös uusia korvaustapauksia ei tullut, eikä myöskään tarvetta tehdä uusia varauksia. Eli sen osalta myöskin tapahtumat niin oli erittäin alhaisella tasolla.
Miten sijoittajien pitäisi vielä ajatella tuosta, nyt kun kuitenkin korona päällä ja te ette joutunut kirjaamaan mitään, niin kertooko se niin on tosi hyvin onnistuneesta riskien hallinnasta vai tuleeko ne mahdolliset korvaukset sitten vasta myöhemmin vai miten tämä dynamiikka toimii? No se tietysti riippuu siitä, miten tämä koronatilanne kaiken kaikkiaan vaikuttaa ja miten se etenee niin kuin, ja mitkä sen pitkäaikaiset vaikutukset on Suomen talouteen ja Suomen niin kuin elinkeinoon. Eli sitä ei voi tietysti poissulkea, että sieltä voi jotain tulla, mutta tällä hetkellä ei ainakaan ole mitään semmoisia, mitkä olisi tiedossa olevia, koska silloin me tehtäisiin myöskin varauksia. Eli siltä osin niin kyllä ne toimenpiteet, jotka on jo otettu aikaisemmin, esimerkiksi rakennussektorin riskien vähentämisessä ja muussa, niin on ollut oikeita päätöksiä oikealla hetkellä. Ja sitten taas kasvu, missä ollaan haettu kasvua, niin on nämä hajautetut kuluttajariskit, katsotaan niin asuntoluottotakauksia ja vuokratakauksia ja muuta, niin sillä puolella taas ei olla nähty minkäännäköisiä ongelmia. Te teitte kesällä merkittävän järjestelyn, voisi jopa sanoa, että kauan odotetun järjestelyn. Te irtaannuitte tästä Texasin omakehitteisestä tulipuistohankkeesta. Vastoin markkinaodotuksia te ette kirjannut siitä tuottosidonnaisia palkkioita, vaan tämä järjestely siirsi sen voitonjaon sinne tulevaisuuteen. Avaako vielä rautalangasta, että mistä tässä järjestelyssä oli kysymys sijoittajan näkökulmasta? Joo. No, vaihtoehtonahan meillä olisi ollut tietysti se, että me oltaisiin myyty se koko hanke ja otettu vaan sen niin kuin kehityshankkeen mahdollinen niin kuin myyntivoitto kertakirjauksena, mutta me nähtiin se järkevämmäksi mieluummin ottaa se meidän niin kuin osuus siitä koko projektista tulevaisuuden tuotoistakin niin, että me vaihdettiin se siihen, että me omistetaan nyt 7% sitä koko hankkeesta, 4,5 miljoonan hankkeesta, mutta sehän tarkoittaa sitä, että se on myöskin meidän käsissä myöskin, koska me irtaannutaan siitä. Sitä voidaan tarjota myös niin kuin mahdollisena kanssasijoitusmahdollisuutena, jos tulee uusia rahastosijoittajia, niin niille voidaan tarjota sitä samalla lailla kuin Ilmarinen ja muut, jotka siinä on rahastossa ja sitten oli mukana itse projektissa kanssasijoittajana. Se vaihtoehto on olemassa. Että siinä niin kuin sijoittajan kannalta ja osakkeenomistajan kannalta, niin siinä on tietysti se voitto, mitä voidaan saada silloin, kun sitten realisoidaan tämä 7% omistus, myynti, ja sitten itse projektissa on myöskin tiettyjä upsideja siitä, miten se rakennusprojekti etenee ja mistä voi vielä tulla lisätuottoja sitten tallerille. Just näin, eli ainakin mun korvaan kuulostaa siltä, että nyt semmoinen tietty varma, vähän ehkä pienempi tuotto vaihdettiin potentiaalisesti isompaa tuottoon sitten joskus tulevaisuudessa. Kyllä, joo. Vähän sama aiheeseen liittyen. Teillä on Taaleri-konsernissa 45 miljoonaa erilaisia tasesijoituksia. Nämä tasesijoitukset, te puhutte niistä aika vähän, niin ainakin mun papereissa niin markkina ei myöskään anna niille juuri mitään arvoa, ehkä just siitä syystä, että niistä ei puhuta. Niin avaako sä sijoittajille, että mikä näiden tasesijoitusten rooli on osana Taalerin strategiaa? No, näitä tasesijoituksia, niin mehän ollaan tehty niitä eri teollisuuden aloille ja muuta. Ja jos puhutaan siitä, että mihin suuntaan me ollaan viemässä näitä tasesijoituksia, niin tasesijoituksen merkitys osana meidän strategiaa tulevaisuudessa, niin me nähdään se, että sitä tasesijoituksia tullaan pikkuhiljaa viemään niin kuin eri suuntaan niin, että ne tukee sitä ydintoimintaa. Eli niin, että tasesijoitusten kautta tuetaan meidän segmenttien uusien tuotteiden tai segmenttien kasvua ja ollaan niin kuin tukemassa niitä. Että jos tulee uusia rahastoja, voi olla siellä niin kuin seed fundingia tulla sieltä ja muuta. Et siihen suuntaan me sitä halutaan viedä. Mutta tietysti tämä vie aikaa, eli ei voida odottaa mitään, että niin kuin yön yli tai puolessa vuodessa niin kuin tämä konvertoituu, vaan se vie pitempään. Ja tietysti koronan tilanteen takiakin se niin kuin tietyt irtaantumiset on viivästynyt, mutta niitä viedään eteenpäin kumminkin. Mutta se on se tahtotila, niin kuin, että tasesijoitukset on siellä tukemassa sitä ydinliiketoiminnan kehitystä ja meidän segmenttejä tulevaisuudessa. Ei toi kuulostaa enemmänkin toi tahtotila siltä, missä tämä perinteisesti pääomasijoitustoiminnassa ollaan, että ollaan itse niin sanotusti skin in the game omissa rahastoissa mukana käytännössä. Kyllä. Sitten vielä loppuun, te ette virallista ohjeistusta anna, mikä on tässä ymmärrettävää tässä koronasumussa, mutta voiko sä vähän avata sijoittajille, että millaiset näkymät Taalerilla on loppuvuodelle? No tietysti meillä on, niin kuin sanottu, tästä
koronatilanteestakin epävarmuushan on edelleen korkea ja me ei oikein tiedetäkään vielä, että tuleeko toinen aalto, kuinka vahvana se tulee, tuleeko kolmas aalto ja mihin tämä niin kuin menee. Et maailmassa on ehkä turhankin paljon epävarmuustekijöitä tällä hetkellä, jotka tekee sen, että hirveän voimakkaasti ei uskalla tässä tilanteessa niin kuin ottaa kantaa tulevaisuuden niin kuin näkymiin, mutta sanotaan, että ollaan varovaisen optimistisia kumminkin toisen puoliskon osalta ja siihen, että meidän strategia toimii ja tämä uusi suunta, mihin ollaan viemässä niin kuin segmenttejä, se näyttää toimivan hyvin ja uskotaan, että voidaan edetä myöskin toisella puoliskolla ja siitä eteenpäin sama niin kuin sillä uralla. Kiitos, Robin. Kiitos.